Moikka kaikille. Tervetuloa tänne Vubu TV-kanavalle. Tänään pelataan Pigi pitkästä aikaa. Ajattelin lähteä ottaa pisteitä tästä pelistä, nimittäin mä haluan sen uusimman hahmon, sen Katien. Ja sitä mä oon nyt lähdössä tästä metsästelemään ja täällä on näköjään Carnival-mappi menossa. Siellä menee Jänönen. Voisi koklaa yhtä juttua. Katsotaan onnistuuko mä tässä glitchissä. Näin, se ei ollut tämä se, mitä mun piti koklaa, mutta poistetaan toi. Se on tästä. Yes. Siit meni. No niin, nyt mennään katolle. Ai vitsi, kun hyödyttävää. Tää ei auta ketään eikä mitään, mut oli pakko testata. Näköjään se on mahdollista. Okei, nyt pitää päästä takas peliin äkkiä. Mä haluun niitä pisteitä. Mä menen tältä puolelta telttaa. Jippi ja jee. Okei, mitäs täällä on? Täällä on ammukset. Okei, 4 minuuttia 14 sekkaa aikaa päästä ulos täältä näin. Mä en oo ihan varma, onks mä nyt yksin tässä näin. Vai onks tässä joku muukin pelaaja, mutta ei lähtenyt mukaan. Vasara. Ei tässä kyllä näy ketään muita. Hei toi. Ton mä tarvin. Aha, okei. Taidanpi olla yksin. Ehkä. Viedäs tää äkkiä toho. Noni. Noni, pupu on tuolla. Mä menen tästä. Katsotaan selvinkö ulos täältä. Ei, nyt se on selän takana. Ei täällä ansa. Ei. Nyt mä kuolen. Oh no! Okei. Edellinen peli oli erittäin tuhoisa mulle, mut hei, kattokaa. Mä pääsen olemaan nyt vihdoin tää Mari-hahmo, minkä mä viimeksi hankin tässä näin. Se oli tosi epätoivoista viimeksi. Nimittäin muu tuli silloin Disconnected-ilmoitus. Katsotaas nyt sitten. Okei, homman nimi on se, että tässä on nyt valkattuna botti sekä minä. Just se, mitä mä en olisi ehkä toivonut, koska mä olisin halunnut yksin nappaa näitä pelaajia. Noniin. Okei, jotkut haluaa vapaaehtoisesti tulla jo tähän. Jäi vähän puukeppi kiinni tuohon. Okei, mä yritän olla nopeampi, kun tää botti voi olla vähän haastavaa. Mä haluan nappaa ite näitä. Okei, se oli mennyttä. Eteenpäin. Vähän tää on pimeä tää mappi muuten. Tuntuu tosi synkältä. Ei taida olla store nyt auki. Hei mitä? Ei 0-0. Siihen loppu peli. Voi harmi. Mä en ehikky nauttii yhtään tän hahmon antimista. Voiks noin edes sanoa? Ilmeisesti. Minä sanon. Okei, lähdetään seuraavaan mappiin ja se on Outpost. Tää on itse asiassa varmaan helpoimpia mappeja vetää läpi, ainakin mun omasta mielestä, jos näistä nyt pitää valkkaa. Ja sehän sopii, koska mä tarviin niitä pisteitä. Tosin varautukaa, tästä tulee 10 tunnin video, koska mä oon vissiin pisteissä, jos saa 30 tai jotakin semmoista, että hurraa, hurraa. Ei, kyllä mä ehkä saatan tehdä jotain tässä näin välissä. Tai siis, että mitä mä selitän. Saatan ehkä tehdä jotain ostoksia tossa välissä, että päästään ostaa uutta hahmoa. Okei, siellä on katos hyvä meininki. Mä avaan tän. Täällä on tuttuja pelaajia mulle. Ja Hassia kirjoitetaan, että Birgit on täällä jälleen. Okei. Birgit on siis Brookhaven videosta yksi hahmo. Se näkyy jossain kohdassa sitten, kun mä saan julkistettu sen videon. Mut nyt mä yritän keskittyä tähän. Mä saan varmaan kirjoitettu tonne chattiin nyt ainoastaan, että moi, koska mä oon niin keskittynyt tähän peliin. Okei, tuolta oranssi. Punainen. Okei, mennään tänne ylös. Keltainen. Hirveen meno päällä. Pakko olla.
Ja nyt kun tämä peli tässä nyt menee samaan aikaan, yritän tässä selittää, että tosiaan kun mulla on noit pisteet todella vähäsen, niin voi olla, että mä teen tällä hetkellä, tai ei tällä hetkellä, vaan jossain tuossa kohdassa, niin ajattelin, että mä voisin ehkä harkita ostaa Robuxilla nyt ton mun hahmon. Sitä mä en oo aikaisemmin tehnyt, mutta kertakai se on ensimmäinenkin. Mä halusin tosiaan saada sen Katie-hahmon, niin sitä siis. Siinä on muuten semmonen kiva juttu, että se ei ole niin hirveän kallis hahmo, että sen voisi niinku saadakin, jos pelaa ihan niinku silleen, että vetää läpi näitä mappeja, mutta mulla on nyt niitä pisteet tosiaan niin älyttömän vähän, että mä joudun aika pitkään pelaamaan. Mä ostin silloin sen Mari-hahmon niillä mun pisteillä, niin aha, okei, täällä on tämmönen. Tossahan on paha tään, että ai, se sai kiinni. Okei, nyt mä oon pahas paikas. Tankki ei suojele mua. Ai, tää on hyvä. Ei, jes, kiitti Hilpsa. Mua autettiin tossa, sieltä tuli porkkana. Okei, nyt lähdetään sammuttaa. Joo, tosiaan mun meni siis kaikki rahat siihen Mari-hahmoon, niin nyt on sit heikko tilanne. Laitan tänne, että kiitti Hilpsa. Että nyt vaan sitten mä joudun lähteä vähän shoppailemaan. Okei, mut nyt ei puutu enää paljon. Mennään sit tästä läpi. Okei, tuolta toi tulee. Mä menen tänne ylös. Nyt tarvitsis löytää vielä. Aha, täällä on rauta. Menkin tästä. Ai niin joo, tässä nyt tulikin mieleen, että kun en oo pitkään aikaa tehnyt build modea tässä pigissä, niin vois jossain vaiheessa ehkä miettiä, että tekisikö siinä taas jonkun uuden mapin. Mutta en ole vielä keksinyt, minkä tekisin. Mitä siellä kirjoitetaan siellä chatissa? Pigi voisi sopia joulukinkuksi. Tulee ihan nälkä, kun ajattelenkin ajatusta. Otetaan toi kannu tuolta. Viedään äkkiä tää kanisteri. No. Se oli vähän niinku siinä jo edessä. Toisaalta en siis söisi sen verran kuvottavaa. Joo. Okei, haetaan toi. Oho, se tulee tuolta. Ei mennä sieltä. Mitä siellä kirjoitetaan? Ei mitään vastaa, mutta kuitenkin on. Ei siinä on mitään. Mitä epäilyttävää, mä söisin heti. Tosi houkuttelevaa. Mennään täältä. Nyt ollaan muuten ihan loppusuoralla. Ja niin on kyllä aikakin. Noniin, nyt se on auki. Jes, mä kirjoitan tänne näin, että e-dance. Otetaan pitkästä aikaa vanhaa kunnon e-danssiä. Hei, tuolla on. Mä kirjoitan tänne näin, että come fast. Se ainakin menee läpi tossa chatissa. Grattis. Joo, thanks. Okei, nyt toi tulee. Noni, nyt lähti seuraava mappi. Ja tää valkattiin uudelleen. No ei se haittaa mitään. Hetkinen, siellä kysytään tuolla chatissa, että onko aito. Nyt mä en pysty vastaamaan. Mä laitan tänne nopeasti jotain äkkiä, että laitetaan juu. Juu. Okei, kaipa siitä jotain tajuu. Okei, sisi on liikkeellä. Ja nyt on Pigiki. Hei, kiitti. Siellä kirjoitellaan taas, että oot paras. Mä en hirveesti pysty vastaa tohon noin. Mä yritän vaan vetää tätä läpi. Mä tiedän, että mä kuolen, jos mä alan tonne kirjoittamaan. Niin sen takia en hirveesti vastaile tohon. Ainakin tässä pelissä on vähän paha. Okei, sininen. Laitan tänne, että Book 1:ssä on. Siellä kysytään, että missä mä nyt pelaan.
Mä jotenkin itse tykkään tästä Buu kykkösestä, koska tässä on valosammat nämä mapit kuin tossa kakkosessa, mutta ne on tietysti siinä Buu kakkosessa on haastavammat myös ne mapit, että niitä ei ole niin helppo vetää kyllä läpi kuin tässä näitä ykkösen. Mutta tää on tämmönen vanha kunnon tuttu ja turvallinen. Okei, siellä ollaan katon rajassa. Mä en löydä täältä yhtään, mitä mun pakko kirjoittaa tänne näin, että missä kaikki avaimet on. Tai mä oon käynyt joka paikassa. Jossain on. Katsotaas täältä. Tässä. No niin, siinä se nyt on. Oranssi. Mä en tajun, miksi mä käynyt kattoo tuolta. Ei voi tajua. No niin, nyt homma lähtee etenee uudelleen. Punainen. Okei, haetaan täältä jakoavain tosta. Okei, unohdin mainita, että tässä ilmeisesti niin Piggy ei taida ottaa nyt mua kiinni, ainakin vähän näyttää siltä. Tuolla se on. Ja mä voisin tehdä sillä välillä jotain täysin turhan päivästä, eli mennä tästä, kun miksi mennä helposta kohdasta, kun voi mennä vaikeasta kohdasta. Jipii, se oli kiva. Okei, viedään tää tonne. Se on nyt auki. Okei, keltainen. Määrätietoisesti edetään vaan eteenpäin. Joo, otetaan vaahtosammutin. Itse asiassa nyt tän pelin jälkeen mä voisin nyt tehdä semmosen ostosretken tonne shoppiin. Nimittäin mä lähden ostaa nyt robukseella sitä hahmoa, että päästään testaa sitä uutta keitietä. Mä en ihan varma, mikä mun kannattaa siitä vielä valkkaa, mikä Robux-paketti, mutta kohta selvii. Okei, 4 minuuttia 26 sekkaa on aikaa. Toi Piggy on mennyt tohon rinkulaan seisomaan. Mennään tänne nyt sammuttaa tulipalot. Okei, nyt kanisteri vielä tuolta. Edessä. Okei, sitten toi ammus tuolta. Nyt ollaan jo lähellä. Tosi lähellä. Ups. Tässähän tulee kiire. Enpä ois arvanut. Noin. No okei, ei tässä enää ole mitään hätää. Ulospääsy on ihan justiinsa käsillä siinä. Mä kirjoitan tänne näin, että pääsen pakoon. Tuu tappamaan. Mä laitan tänne näin. Joo, hyödyllistä. Chatissa kirjoitetaan, että onko tää unta? Ja mitä mä kirjoitan tänne, tuu tappamaan. Okei, mut hei, nyt mennään ulos täältä näin. Ei sieltä tuu ketään enää. Ja hei, siellä laitettiin, että onko tää unta, et pääsen sunkaan pelaamaan. Mä ainakin oletan, että tuo lukee niin. Jotenka kiitos tosi paljon. Kiva, kun tulit tähän samaan peliin. Hauska aina saada vähän peliseuraa, mutta nyt mä oon täällä valikossa. Tossa on toi Katie, 325 maksaa. Elikäs, mitäs mun kannattais ottaa? Mä luulen, että mä otan tosta tommosen 100 pigipisteen jutun, eli 79 robuksia. Mä joudun ostaa ne kaksi kertaa sen. Pistetään silmät kiinni. No ei nyt kai. No, en mä hirveän mielelläni käyttäisi näitä robukseja näihin. Mä mieluummin pelaan näitä pisteitä, mutta mä ajattelin, että mun kestää niin kauan saada ne nyt aikaiseksi, jotenka siitä lähtee nyt by now. Mä joudun nyt kaksi kertaa tehdä tän ostoksen. Mä olisin voinut ostaa toki enemmänkin noita pisteitä, mutta mä en viittinyt niin paljon. Noi riittää mulle. Nyt mennään ostaa Katie. Ja tadaa! Mä onnistuin vihdoin pääsemään Piggyksi.
eli Katiksi. No niin, nyt päästään näkemään, miltä näyttää Katie itse puuhissa. Okei, tää näyttää oikeasti aika julmalta tää hahmo, mutta mä halusin tän. Ilmeisesti tämmönen kiva hoitaja valmiina työskentelemään. Kirjoittakaa muuten ihmeessä tonne kommenttiboksiin, ootteko te hankkinut tätä hahmoa ja mitä tykkäätte tästä näin, onks tää hyvä? Hienon näköistä tää vetäs enää kädet tänne taakse. Ah, nyt lähtikin. Biggie has woken up, nyt mä oon liikkeellä. Okei. Ja guess what? Tässä on taas tota sama homma. Mulla on taas tässä botti. Mä en tiedä mikä ihme mulle nyt tuli, että mulla on koko ajan valkattuna aina tää botti ja tää Biggie yhdistelmä. Mut kattokaa tätä. Siis tää on aika hirveä tää tota jumpscare. Tosi karun näkönen. Laitetaan tuohon ansa. Mulla on nää pumpattavat ansat. Tää heittää tän saan. Niin, ja kas kummaa. Mulle tuli vielä tää sama mappikin muuten kuin viimeksen Marin kanssa. Okei, tuolta. Yes. Game over. Loppu liian nopee. Mä en päässyt nauttimaan kunnolla tästä. Okei. Semmosta pelailu tällä erää Piggissä. Tuli hankittu nyt toi uusi hahmo. Mulle jäi 30 Piggy-pistettä, eli uutta hahmoa en voi taas vähän aikaa ostaa, mutta ei se haittaa. Täällä mennään. Kiitos kun katsoit tän videon. Toivottavasti sä viihdyit tän parissa. Ei muuta kuin moikka.